Moi. Ja tervetuloa tänne. Miten mä lisään suunnittelin minun verkkoneuralle? Ensimmäiseksi minä suljen tämän jutun. Jos mä menen sen valikkoon, sitten piilota. Control Alt ja H. Näytä ja piilot. Painan vain näin. Nyt mennään selaimeen. Nyt näytän teille, että missä, miten se tapahtuu. Jos esimerkiksi hyppään www.playstation.com. Eli vietään suomenkieliselle sivulle. Suomenkieliselle PlayStationin kotimainen maailman siis sivulle. Vähän noin, kumista ei haittaa. Lataa. Lataa vielä. Lataa vieläkin. Syljen tämän viestin. Lataa. Ei näytetään tämän äänestä. Nyt tämä vie tähän. Lataa. Ja nyt mennään tosiaan nuo osit. Aloitus. Nyt tää kyseinen backlosti. Mutta mä passaan tämän kohdan. Joo. Näin. Joo, mä laitan tähän osoitteen vähän, mutta keksin, että laitan juuri sinne puheenjohtajan. Ja. Annan näyttää. Näin. Ja antaa sellaisena uudelleen. Näin. Sitten seuraava. Joo. Mä olen ainakin joku random numero. Laitetaan numero 10. 6. 10.6. Jäänkin jotakin tänne se on 93.90. Ja seuraava. No, laitetaan joku kärje. Laitetaan näin. Elää puhelmaa. Näin, seuraava. Ja tähän pitää keksiä joku online-tunnus. Online-tunnuksessa on lempinimesi, jonka kaikki näkivät PlayStation-verkossa. Sitä ei voi laittaa sen jälkeen, kun se on määritetty. Keksitään joku hyvä nimi. Yes, the gamer. Näin. Laitetaan taas se sama nimi. Seuraava. Jaha. Ladan 69 tähän. Onko tää käytettävissä? Ei oo. Tässä syy.
tulee yhteenveto. Jatka. Todellisuus syy sillä sinulla vaan sitten asemattiin. Ja mä en ole robotti. Lataa. Joo. Jatka. Mä en ole robotti. Sain tulla tekemään se teemme. You're limited. Haluaa, että sinne ei ole vielä. Haluan sen sen ohi. Ja sitten ollaan jo tämä sitten tietysti sillä käytäntö. Se on vastaan ja vastaan vaan että kyllä on vastaan. Joo. Joo. Ja helvettiin. Huotaan. Näin. Silloin on nyt vahvistetaan sähkömasioita. Vain sinut vannan tähän osoitteeseen. Tämä on sähkömasioita. Ohjelmaksi sitten on vahvistettu. Nyt on mentävä mail.google. Se oli. Ja tää viesti tuo suoraan tapettua. Mä tässä tapettiin valmiin. Sivutta viestiä. Katso vaan mun sähköpostilaatikon. Joo, tuli ihan saa sama viesti tännekin. Joo, aika luonnos. Mä laitan tämän tähän. Tarkistan nyt. Kiitos. Se lukee sähköpostin osoitteeseen on vahvistettu. Kiitos sähköpostin osoitteeseen. Tämä osoite vahvistaminen onnistui. Ja näin. Nyt mennään tänne. Sitten laitetaan jo vahvistettu. Kaksi jo. Ohjitan tämän. Tää numero. Ei muuta asettaa tämä. Riippuu operaattorin päättä. Joo, laitetaan tämä. Joo. No saan joku ihan, mutta joku. Jokainen se on se puhelin. Tää puhelin. Täällä puhutaan. No, 820748. Ja tässä se nyt on numero. 820748. Ja. Joo, ok. Ok. No, ok. Ja nyt se vie takaisin tän sivulle. Ja nyt ollaan. Tämä on laittanut lehtisuunnan järjestössä nämä tunnukset. Katsotaan, että nyt me saatiin uusi game-lisätty. Tässä on jätty lisätty game 69. Tein asetukset. Vien jutuuteen ikkunaan. Näin. Joo. Ja nyt me ollaan tehty joten kirjoitetaan ulos täältä. Lataa suu. Näin. Nyt tää vie mun päätyy. Hei, ulos. Kirjoitan ulos sähköpostilaan. Missä sähköpostilaan. Nyt täältä kirjoitan ulos. Joo näin. Kirjaa itseäni ulos YouTubesta ja kaikkia. Näin. On kerran meili. E-maili. Te ulos. Ja näin. Ja play. Jon kerran ulos tuolta eteen. Näin. Ja näin näin. Tää oli tosi helppo asetus. Kiitos, että katsottu, että on vaan pisettävä tänne. Moro.